5, 4, 3, 2, 1, aja. Lähtö 50, vasen loiva, jatkuu oikea eri, jatkuu vasen tiukka 70. Nyppy täys, jatkuu oikea K. Toistan oikea K, jatkuu vasen K, kirraa tiukaksi, paali 30. Oikea tiukka paali, jatkuu vasen tiukka paali. Jatkuu pitkä oikea eri, jatkuu vasen eri 30. Oikea tiukka paali. 100 suoraksi. Vasen K 150. Oikea eri, jatkuu vasen täys 50. Nyppy täys 100. Nypyltä oikea eri, paali 70. Oikea täys, jatkuu vasen tiukka. Jatkuu oikea eri 30. Vasen täys 100. Nypyltä vasen loiva 70. Vasen loiva 50. Vasen K kirraa vähän. Jatkuu oikea K 70. Vasen loiva, jatkuu oikea loiva, pikkunyppy 50. Vasen loiva 70, huomio, vasen tiukka, paalit, jatkuu oikea eri. 250. Nypyltä oikea K. Toistan, nypyltä oikea K 100 suoraksi. Oikea täys, jatkuu vasen eri, paali 50. Oikea loiva, maali 50.